Kärpät on marinoitu kultahileellä 2 viime vuotena ja finaaleissa oululaisseuraa on nähty viimeisen 7 kevään aikana peräti 6. Finaalivastus Jyp tavoitteli kirkkainta SM-mitalia edellisen kerran 17 vuotta sitten. Jyväskyläläisten ensimmäisen Suomen mestaruuden metsästys käynnistyi täyteen ahdetun kotiyleisön edessä suunnitellusti. Ärhäkästi Kärppiä prässänyt Jyp dominoi avauserää ja vastasi myös finaalisarjan ensimmäisestä osumasta. Oululaisia pinteessä läpi erän pitäneen Jypin ykköskentän uurastus palkittiin, kun Tuomas Pilman onnistui Antti Virtasen ja Jarkko Immosen esityöstä. Vaisusti avauserät läpi välierien pelannut Kärpät vastasi toisen erän lopulla. Varjoissa ollut Daniel Corso asteli estradille ja tasoitti lukemat kevään toisella playoff-osumallaan. Jyp pääsi hakemaan kuittia heti perään 2 miehen ylivoimalla, mutta ei onnistunut ohittamaan kärppävahti Tuomas Tarkkia. Päätöserässä nähtiin draamaa 7 minuuttia ennen loppua, kun Jypin Tuomas Vänttinen lensi suihkuun poikittaisesta mailasta telottuaan keskialueella maalintekijä Korson. Hallitseva mestari ei pystynyt hyödyntämään ylivoimansa, joten ratkaisu siirtyi jatkoerään. Sitä ei ehditty pelata kuin reilu minuutti. Jyväskyläläisten juhlat käynnisti kevään Jyp-sensaatio Harri Pesonen uransa 4. pudotuspeliosumalla. Jypille 2-1 voitto ja ensimmäinen kiinnitys Kanada-maljaan. Tykkäät puhua noilla nyrkkeilytermeillä, niin missä vaiheessa nyrkkeilyottelulla nyt sitten ollaan tämän ensimmäisen ottelun jälkeen? No tämähän oli ihan... Välillä heitettiin vähän vasenta ja välillä oikeeta ja katsottiin, että miten kaveri suojaa. Että eihän tää oli titteliottelu, tämmönen avauserä. Ihan veryttelyä vielä.